Tervehdys. Viikon uutinen on tietysti se, että Britannian pääministeri Liz Truss otti ja erosi vain 45 pääministeripäivän jälkeen. Samalla hänestä tuli Britannian historian lyhytaikaisin pääministeri. Edellinen ennätyksen haltija oli George Canning 119 päivällä vuodelta 1827. Ja Trussista tuli myös ensimmäinen kahden monarkin aikana palvellut pääministeri, sitten Winston Churchillin. Tällä menolla muuten kuningas Charles saavuttaa äitinsä Elisabetin 15 pääministerin sarjan loppuvuodesta 2024. Sattumoisin Truss tuli sivunneeksi myös voimassa olevaa Suomen ennätystä, joka on Antti Hakselin nimissä vuodelta 1944. Ainakin viimeksi kuluneiden 10 vuoden ajan Britannia on aina johdonmukaisesti valinnut tarjolla olleista kahdesta vaihtoehdosta sen väärän. Se ei ole tietysti mitenkään kummallista maassa, jossa muun muassa liikenne, valokatkaisijat ja äänipöytien liukukytkimet toimivat nurinpäin. Niinpä niin, vieläkö joku ihmettelee, miksi Paavo Väyrynen perui keskustan Peräpohjolan piirille jo antamansa suostumuksen eduskuntavaaliehdokkuudesta. Vaikka toisaalta voihan se niinkin olla, että myös meneillään oleva Kiinan kommunistisen puolueen puoluekokous kiinnostelee. Onhan se tunnetusti ainoa keskustan puoluekokousta suurempi miittinki koko maailmassa. Muistatteko vielä, kun keväällä naureskeltiin kovasti kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtajan Kai Mykkäsen ehdotukselle siitä, että Suomen ja Venäjän rajalle pitää rakentaa aita? No, eipä naurata enää, kun kaikki eduskuntaryhmät ovat asettuneet tuota aitaa kannattamaan. Ja nyt kun Suomen NATO-jäsenyyden jo joulukuussa täysin oikein jopa ajallisesti ennustanut Risto E.J. Penttilä on kieltäytynyt oraakkelin virasta, on tuo virka tietysti tarjolla Mykkäselle. Kaakkois-Suomessa on aivan oikein kyselty investointien perään. Nyt kun Venäjän kauppa ja Venäjän turismi on hiljentynyt, mutta kukapa olisi uskonut, että valtiovalta vastaa yli 100 miljoonan euron aidalla. Tampereella vietetään tässä viikonvaihteessa valtakunnallisia yrittäjiä päiviä ja juhlaillan teemana on tietysti Manserock. Siinä kun yli 1000-päinen yrittäjälauma laulaa mukana, niin sen täytyy kuulua kyllä jo kaupungillekin. Korvat tarkkana. Kaasua komissaario Pepponen.